Huomenta, entäisin kuulijat, käydään analyytikko Mika Rautasen kanssa tämän videon läpi kuuteita sijoituskohteena. Mitä näytti kuuksi tulos analyytikon silmin? Onko iso kuva ennallaan ja ottaako nyt yhtiö oikein minkäänlaista tahraa tästä COVID-19? Mika, ekana kysymyksenä, eilen tuli ihan järkyttäviä lukuja. Mitä ajatuksia ne herätti sussa? Joo, eihän siellä ensimmäisen neljänneksen luvuissa ollut tietoakaan koronaviruksesta kautta linjan. Erittäin vahvat luvut, kasvu taas yli 40% tasolla, kannattavuus nousi jo hyvälle tasolle, liikevoitto 12%. Tässä on nyt 3/4 peräkkäin menty sillä vauhdilla, että kasvu on siellä 40% tuntumassa tai yli sen tason, eli kyllähän tämä todentaa sitä, mikä on ollut jo tiedossa tai mitä ollaan odotettukin, että QT on nyt siirtymässä tähän voimistuvan kasvun vaiheeseen, ja sehän tässä on herkullista, että sen voimakkaan kasvun lisäksi nyt alkaa kannattavuus tulemaan sieltä läpi, eli kaikin puolin oikein hyvä raportti. Jos käy vähän tarkemmin, niin mikä siellä oli noin vahvaa sitten, tai mikä erityisesti ajoi tätä vahvuutta? Kyllä se oli ihan kautta linjan hyvä. Eli oman käsityksen mukaan sinne ei osunut mitään yksittäisiä isoja lisenssikauppoja, mitkä sen selittäisi. Ja kausiluonteisesti ihan eka neljännes ei yleensä ole edes mikään erityisen vahva neljännes, vaan se on toinen ja neljäs neljännes, joihin yleensä isoimmat kaupat kohdistuu. Eli kyllä se oli ihan kautta linjan hyvä suoritus, ja se oli ihan mielenkiintoista, että hehkutettiin erityisesti Aasian suoritusta, ja Aasia on just se markkina, missä koronavirus iski ensimmäisellä neljänneksellä. Ja sitten hehkutettiin, tai sanottiin myös, että autoteollisuudessa oli hyvä kysyntä, ja autoteollisuushan on se toinen, missä koronaviruksesta pitäisi tulla todella isoa iskua, niin se, että tällaiset, nämä kaksi nostetaan niin kuin positiivisena asioina, niin kyllä se kertoo myös niin kuin hyvää kieltä. Mitä meidän pitäisi sitten, jos mietitään nyt vaan niin kuin lähikvartaaleja, niin kai tästä nyt kuitenkin jotain osumaa tästä koronaviruksesta tulee. Mitä sä odotat täällä? No pientä osumaa erityisesti konsultoinnin kautta. Konsultointi on alle 20% liikevaihdosta, mutta toki siellä varmasti, kun ei päästä asiakkaille niin helposti ja saattaa tuotekehitysprojekteihin tulla aikataulumuutoksia ja näin edespäin. Se on yksi. Toinen on sitten jakelulisenssituotot. Eli jos asiakkaat ei pääse toimittamaan omia tuotteitaan, niin ei sieltä sitten jakelulisenssituottojakaan tule. Eli vaikutus on enemmänkin kasvun hidastuminen, että jos tässä on nyt 3 kvartteria ollut semmoista 40% kasvua, niin kyllä mä itse odotan, että se hidastuu toisella ja kolmannella ja neljännellä neljänneksellä selvästi se kasvu, koko vuoden kasvu semmoinen 25% tasolla tällä vuodella meidän ennusteissa, ja yhtiöhän piti ennallaan tuon ohjeistukseen, eli valuutta-aikaistu kasvu yli 20% tänä vuonna, niin realistista odottaa, että ei tässä nyt tulevat neljännekset ihan samanlaista ilotulitusta ole kuin mitä 3 viimeisintä. Jos hypätään näistä kvartaaleista pois ison kuvaan, niin kuin QT ehdottomasti sä ansaitsee, niin tosiaan ohjeistus pidettiin ennallaan, mutta sen lisäksi 2021 tavoite on ennallaan, eikä yhtiöstrategia ole tullut muutenkaan mitään viilauksia, niin ilmeisesti juna kulkee täysin raiteillaan muuta. Just näin. Eli sehän tässä on mielenkiintoista, että 100 miljoonan tavoite on edelleen mainittiin siellä raportissa, se on ennallaan tästä niin kuin koronasta huolimatta, eli meidän oma ennuste on toki sen alapuolella tällä hetkellä, mutta kaikesta huolimatta näyttää, että niitä kohti mennään, ja sitten sinne vuoteen 2025 tavoitteethan tarkoittaa 175 miljoonaa euron liikevaihtoa, ja huomioiden markkinatrendit ja miten vakuuttavasti yhtiö menee, niin se on myös sellainen tavoite, että sitä me pidetään kyllä ihan realistisena. Kiitos Mika ja ytimekkäistä kommenteista. Jäädään ihmettelemään tätä QT:n tarinaa taas.